No niin, huomenta tai iltaa. Ja tervetuloa katsomaan nyt uutta Pokemon Go -hunttausvideoa. Tällä kertaa me ollaan täällä Lempäälässä. Ja jos tarjotuksena mennä katsoa Houndour Nestiä, että tuolla kuulemma Lempäälän myllyrannassa on tällä hetkellä Houndour Nesti. Tai siis että, no, Nesti. Sinne pitäisi spawnata Houndouria aina niin kuin tietyn välein. Elikkä mä en tiedä voiko sitten sanoa Nestiksi. Se ei ole semmonen niin kuin iso paikka kumminkaan. Se on muutama spawn pointti Houndoureille. Olisi tarkoituksena mennä niitä kattoo. Ja toivotaan että löytyisi niitä. Meinaan mä oon löytänyt yhden semmoisen aikaisemmin. Jos löydettäisiin muutama enemmän niin se olisi ihan loistavaa. Et käydä nyt hei kattoo. Nyt on hyvä sää, vielä paistaa aurinko ainakin vähän aikaa. Kello rupeaa kyllä olemaan sen verran paljon, että se on varttien vaille 6 illalla. Et katsotaan missä kohtaa rupeaa tulee kylmää ja sitten lähdetään menemään. Mutta me lähdetään nyt hei kiertelee ja nähdään heti kun tulee ensimmäinen Pokemoni mikä ottaa kiinni. Siis tosiaan Nearby's näyttää tuolla yhdellä Pokestopilla on 3 Houndouria. Joten musta tuntuu että mä oon hieman väärässä, ihan mulla netti katkeilee. Mut siis, kun mä sanoin aikaisemmin että se ei välttämättä ole neste, että siellä sun täällä Pokespawni pointteja. Niin toi on tosiaan siis yksi Pokestoppi ainoastaan on tuossa rannassa. Ja siinä näyttäisi olevan niinku 3 Houndouria samalla Pokestopilla. Niin perun sanani, se on Nesti, siinä on. Se on pieni alue, mutta siinä on paljon Houndouria, joten se on ihan selkeästi Houndour Nesti, mikä on ihan loistavaa. Meinaan niitä me tarvitaan, että mä pääsin evolvoa Houndouri. Ihme, että tällainen on tässä kumminkin Vesilahden vieressä, mutta Lempäälläkään ei ole mikään iso paikka. Ja täällä ei ollut mitään nestejä aikaisemmin, mitään järkeviä. Mutta nyt on vihdoin, se on hieno homma. Mennään hunttaan ne Houndourit pois. Okei, ja kaikki Houndourit spawnas tähän, eli tässä on 3 Houndouria kerralla vierekkäin kaikki. Että tässä on siis 3 spawnipointti ihan vierekkäin, aivan mahtavaa. 333 CP on ensimmäinen Houndouri, mikä otetaan tästä. Et katsotaan montako saadaan tänään kiinni. Toivottavasti mahdollisimman monta, niin päästäisiin ehkä evolvaamaan jossain kohtaa. Mutta katsotaas, ensimmäinen jäi ihan normipalloon kiinni. Ja te olette siis sanonut mulle, että mun pitäisi olla screen recorder. Mutta tässä on semmoinen homma, että iPhoneille ei enää, tai siis iPhonein näyttö ei enää pysty kuvaamaan millään ohjelmalla. Et kaikki on niinku lopetettu. Se on vähän huono homma. Heitetään tässä kaikille Raspberry 395 CP, niin jää sitten helpommin kiinni. Et nää on kumminkin sen verta harvinaisia Pokemonia. Kerran täällä on nyt Nesti, niin tää on niinku yhtä juhlaa koko homma. Katsotaan, jos toinen jäisi heti kiinni. Sekin jäi ekalla pallolla. Oli ihan loistava. Katsotaan sitten, jos kolmas jäisi vielä. Sitten me mennään varmaan tuohon käppäilemään niinku muualle hetkeksi aikaa, mutta kiertetään tää ranta tästä. Katsotaan sitten, jos tähän on spavannut lisää Houndouria siihen aikaan. Tai siis sitten kun tullaan takaisin, niin saataisiin niitä vielä lisää. Tästä vielä kolmas, 308 CP, en ultraballi heitä, että riittäähän greatballi. Niin tosiaan iPhonein näyttö ei enää pysty millään kuvaamaan, että siihen on tullut semmonen homma, että tää niinku on poistettu iPhonein näytön kuvaus, kaikki ohjelmat. Niin. Se on vähän ikävää, Airshowkan ei enää toimi, niin pitää mennä tällä kameraa. Tosiaan 12 Houndour Candyä, pidetään toivia tossa tallessa. Ja me jatketaan hei matkaa. Tosiaan Eggin hatchaus, 5 kilsa Eggi. Katsotaan mitä siitä, mitään toivomuslistaa nyt ei ole tästä varsinaisesti. Kaikki käy. Fanpi käy loistavasti, ihan mahtavaa. Montako Candyä siitä tuli? Plus 18, loistavaa. Katsotaan sitten. Pelsprout ja Psyduck. Mä otan Pelsproutin kiinni, mulla on nyt kohta, olisiko mulla 160 Pelsprout Candyä. Että me saadaan evolvattu meille toinen Victreebel, mutta mä odotan semmoista täydellistä Pelsprouttia, mitä mä pääsin sitten evolvaa. Ja semmonen iso CP, niin siitä tulisi aika kova. Katsotaan, se jäi ihan normipallolla kiinni ensimmäisellä heitolla, on ihan hyvä. Mut me lähdetään käppäleet tonne Lempäälän, tonne sairas... Mikä tää nyt on? Sairaskeskukselle. Ja katsotaan, kun siellä on ollut aikaisemmin spawnannut alkunoita Pokemoneja, niin käydään katsoa, jos sieltä löytyisi niitä. Mut hei, me jatketaan matkaa. No mun tyttöystävällä hatchaa nyt 2 kilsa Eggi ja nyt toivotaan sulle baby Pokemonia. Niin tai jotain muuta kuin Feedlee, mitä tässä on tullut. Niin. No tää kelpaa, tää on paljon parempi kuin aikaisemmin. No se on oikeesti ihan hyvä hatchaus. Plus 10 matchup candyä, ihan kova. Tosiaan me tultiin tähän terveyskeskukselle ja täällä nyt ei ollut mitään hienoa. Tässä on tää gymi ja täällä on vaan yksi Pokemon ja tää on keltaista, niin me ajateltiin, että hakataan tää mun tyttöystävän kanssa. Ja otetaan sitten talteen, että mutta tässä on vaan se huono homma, että mun tyttöystävä on sinisessä tiimissä ja mä oon punaisessa. Niin se laittaa eka Pokemonin sinne sitten joku huono ja sitten mä hakkaan se alas ja otan sitten siitä itselleen niitä gymihaltuja. Molemmat saa ennäs pisteet siitä ja noin se putos sinne. Siellä oli vaan yksi lantturi, niin toi ei oo hirveen paha varsin kuin Gyarados ja toi Dragonite hakkaa sitä samaan aikaan. Noin, se on puhelun aika, okei. Okay. Niin tosiaan mun tyttöystävä nyt otti ton, että piti puhua tossa välissä kaverin kanssa yksi puhelu, niin jatketaan nyt tätä. Ja hakataan toi nyt vaikka tuolla Ursaringilla nopeasti tosta alas, kun siellä nyt mitään hienoa yksi Asumarilla vaan. Että saadaan toi sitten meille haltuun toi gymi, mä laitan sinne Dragonite. Että se on se vakio, mikä se on ihan hyvä
hyvä gymholder, se on semmonen niinku iso CP-nen muutenkin. Ihan tää sun asumarilla oikeesti pistää vastaan tälle ursaringille. Tää on aika mielenkiintoista. Ei se mitään. Mut tosiaan noin, se on nyt hakattu. Ja sitten laitetaan sinne se mun toi, Dragonite. Dragonite sinne ja saadaan siitä sitten noi Pokecoinsit talteen. Katotaan siitä ja Combat Power. Dragonite, noin, se on nyt siellä ja me voidaan jatkaa matkaa varmaan takaisin sinne Houndour Nestille. Tosiaan sen verran ajattelin vielä tässä vähän puhua nyt kun ollaan kuvaamassa, katsotaan toi heiluu toi kamera. Mut niin tosiaan sitä, että tänään kun me ollaan kuvaamassa, niin tästähän ei tuu siis koko video pelkästään tältä reissulta. Et me ei saada tarpeeksi kuvattua millään tänään, kello on jo sen verta. Niin mä teen sillä, että kuvataan sen verta kun tänään saadaan kuvattua ja sitten mä menen huomenna. Meen huomenna siis tosiaan Vesilahteen jatkaa kuvailua tai johonkin muualle. Pitää katsoa tai mahdollisesti tänne uudestaan katsoa Houndourit ja sitten jatketaan Vesilahdessa. Et katsotaan, mutta kuvataan nyt kumminkin hei sen verran, kun saadaan tänään kuvattu, että ainakin vielä 1/5 kilsa Heikin hätsääntyy, että se on ihan mahtavaa. No niin, ja me päästiin takaisin tänne Myllyrantaan ja tänne oli taas käynyt spavuna yksi Houndouri ja just sopivasti tuosta joku mopoosa käynnistelee, mutta no, toivotaan, että se ei tähän kuulu liian kovaa. 186 CP heitin painaperin, kun mä sain just Pokestopilla ja sitten Ultra Balli päälle, toivotaan, että jäi sekaan. Eka heitto, niin saisi 6 kändiä siitä, se olisi ihan mahtavaa. Katsotaan nyt. Jep, sehän jäi ihan loistavaa. Saatiin sitten 6 kändiä ja nyt meillä pitäisi olla jo aika hyvä määrä. Meillä on 18 kändiä, sitten kun transferataan, niin vähän yli 20. Et ihan hyvä. Katsotaan, mä kierrän koko puiston tästä läpi. Se on siis näin pieni alue tässä. Ja siihen spawnaa Houndouri. Toivotaan, että vielä kerkee spawnaamaan ainakin 1 tai 2. Se olisi ihan loistavaa. Ja nyt mulla itse asiassa hatchaisi 5 kilsa eki. Ja katsotaan, tässä on vähän tuulee. Toivotaan, että se tuulee jotain liian kovaa tähän mikrofoniin. Katsotaan. Shelder. No, tätä mä en varsinaisesti olisi halunnut, mutta no, ei se mitään. Tässä on ollut niin hyvä tuuri näissä egeissä viime aikoina, että toi ei haittaa oikeastaan yhtään. Drowsia tuli näköjään insenseen. Että pitää nyt katsoa, jos otanko mä tätä kiinni, mikä CP 581. Mä jätän väliin ihan suosiolla. Löydettiin yksi hoppipi vielä, 35 CP, ja käveltiin just semmonen tosi jyrkkä mäki ylös, mä oon ihan loppu. Me päätettiin, että me lähdetään nyt kotiopäin. Että hoppipi vielä, kohta on 100 hoppipkändiä, pääsee evolvaan hoppipin viimeiseen muotoon. Ja saatiin se kiinni, loistavaa, mä oon ihan loppu. Nyt auto lähtee juomaan. No niin, ja nyt ollaan tultu tänne Vesilahteen hunttailen, sanotaan noin montaa päivää myöhemmin. Nyt on tullut tää kiva uusi päivitys, että saa nyt tupla expa työmässä. Mä oon tässä Vesilahden kirkon kylällä. Ja tässä on itse nyt tää gymi tässä mun vieressä. Tää on keltaisella, täällä on vaan yksi Donphan. Mä ajattelin, että mä otan tän. Mutta ennen kuin mä otetaan toi gymi, mä haluan näyttää teille pari uutta löytöä, mitä mä oon tässä tehnyt itse asiassa, kun oltiin kavereitten kanssa hengaamassa tossa yksi päivä Tampereella. Tajeltiin siellä vaan ympäriinsä. Ja sitten mä samalla vähän pelasin Pokemonia. Mä löysin muutaman aika kiinnostavan Pokemonin itse asiassa. Ja mä ajattelin, että me näytetään nyt teille, mitä mä löysin. Meidän noin ihan näyttämisen arvosi. Elikkä tosiaan, kun mä siellä Tampereella olin, niin ihan ekana mä sain tosiaan Skarmoryn. Löysin villinä 1347 CP, ihan ok. Ja sitten mä hatchasin Squirtlen 2 kilsan egistä. Löysin Sudowoodoin, sekä mä löysin 1477 CP villin Donphanin, mikä oli aika kova. Ja samalla mä löysin myös Kabuton villinä, ja tää oli aika kova, koska mulla ei ole vielä Kabutopsia evolvattuna. Niin mä ajattelin, että se päästä sitten evolvaan mahdollisimman pian, jos noita löytyisi vaan jostain lisää. Mut koska tää on nyt vaan keltaisella tää kymmentä on yksi Pokemon, niin mä ajattelin, että hakataan tää nyt saman tien tästä alas kun ollaan ja kuvataan tää, koska te ootte aina halunnut, että välillä kuvattaisiin näitä kymimatseja, niin miksikä ei sitten kuvattaisi. 2884 CP Dragonite vastaan 2200 CP Donphan. Ja musta tuntuu, että Dragonite ei ehkä ole järkevin, millä tätä hakata, mutta tää peli suositteli tätä mulle, niin mä ajattelin, että hakataan tää tällä. Mut tosiaan, mulla on noita 2 kilsan egejä nyt, olisiko mulla 4 vai 5 jopa inkubaattorissa kerralla, ja mä ajattelin sitten, että kun niistä nyt kuulemma saa parempia Pokemoneja nyt tän eventin aikana, niin mä ajattelin, että tosiaan hamstrataan, kun kerralla vedetään noita 2 kilsa egejä paljon auki inkubaattorilla, niin se on ihan hyvä. Mut katsotaas nyt, saatiin toi kymi tosta hakattua. Ja mitä hiiloppaa mun Dragonite. Laitetaan se tonne gymille vielä, niin saadaan sinne sitten
ihan kova Pokemoni sinne. Katsotaan tuosta Dragonite 2284 CP. Ja sitten shoppi haetaan tosta noin coinsit, ja nyt meillä on 900 Pikachu-coinsia. Mut siis tosiaan, mulla on niitä 20 egejä nyt todella paljon hätsääntymässä, koska nyt on se joku eventti, että niistä pitäisi saada parempi Pokemonia, niin mä ajattelin, että pistetään testiin todellakin, että mikäli sieltä löytyisi jotain parempia. Että 1.2 kilsani aukeaa, 1.2 kilsani egi, 600 metriä aukeaa 5 kilsani egi, ja sitten noihin muihin 2 kilsani egeihin on vielä sitä jos 2 kilometriä matkaa. Et katsotaan paljon nyt kävellään tänään, että mä tosiaan oon saanut tätä videoa kuvattua jonkun verran silloin, kun käytiin se Houndour Nestillä, niin katsotaan, että tässä on nyt kumminkin, että mulla ei ole ihan hirveästi tänään aikaa kuvata tätä videoa, mennä, mulla on taas kiire aikataulu. Niin kuin oikeastaan nyt joka päivä tuntuu olevan, että hirveästi on kaikkea, mitä pitää tehdä. Mutta lähdetään nyt käppäilemään tuonne soratielle, toivotaan, että siellä olisi jotain kovaa mennä. Jos siellä olisi esimerkiksi noita sankerneja, niin se olisi erittäin kova, koska niitä me tarvittaisiin. Kun mulla näyttäisi olevan ainakin yksi painaperi mun mielestä, joo, yksi painaperi. Niin se tarkoittaa sitä, että saataisiin tuplakändit, mikäli se jäisi ekalla kiinni. Mutta lähdetään nyt sinne käppäilee. Tässä on aika pitkä klippi kuvattu jo tässä autossa, niin tosiaan nähdään ihan hetken päästä. Nyt löytyy semmonen ensimmäinen niin kuvattavan arvoinen Pokemon, eli Teddy Ursa 445 CP. Tämä haluan ottaa kiinni. Jaha, toi oli itse ihan mielenkiintoinen heitto. Mutta siis tämä haluan ottaa kiinni, meinaan mä halusin jossain kohtaa itselleni paremman Ursaringin tai isompi CP-semmä. Niin tää 445 CP Teddy Ursa, tää nyt on ihan ok. Mutta tässä on ainakin kändiä, täällä ei Nierpas oikeastaan näy mitään muuta hienoa, niin tää on kyllä semmonen ainut, mikä on pakko ottaa tästä kiinni. Katsotaan. Joo, se jäi kiinni ihan mahtavaa. Aha, ja katsotaan, sitten mulla hatchaa 5 kilsa egi. Ja nyt ei oikeastaan, ei ole sinänsä mitään toivomuslistaa, mitä mä haluaisin, kaikki oikeastaan käy. No, Poliwag. Ihan ok hatchaa, jos sieltä tuli plus 12 kändiä. Että no, tai no en tiedä, olisi kyllä ehkä voinut joku muualla kuin Poliwag, mutta no toi nyt käy, kun mä en kerta mitään muuta pyytänyt. Niin jatketaan matkaa, täällä soratiellä ei ollut niinku yhtään mitään järkevää, yksi Ledian, mutta sitä mä en edes jaksa lähteä hunttaan, se on mun mielestä niin turha Pokemon ylipäätänsä, että ei mitään niinku kiinni otettavaa oikeastaan. Nyt itse asiassa kun pääsin tähän kirkolle takaisin, niin täältä löytyi semmosia Pokemoneja, mitä ottaa vihdoin kiinni. Elikkä 261 CP Hoppip, se on ihan hyvä CP Hoppipiksi jo, ja mulla ei enää oikeastaan puhuttu paljon yhtään Hoppip-kändiä, että mä pystyn sen evolvaan, että tää on semmonen niinku pakko saada kiinni, eli heitetään ihan suosituksella vaikka Raspberry ja huhhuh. Kyllä taas huomaa tän kunnon paikan, että ei oo kyllä kunto ihan niin hyvä kuin mitä on aikaisemmin joskus ollu. Joskus kauan aikaa sitten, katsotaas nyt. Saatiin toi puhelin tohon tukeen mukavasti. Joo, saatiin se hoppipi kiinni ihan loistava. Katsotaas mitä kändiä meillä on nytte. Pitäis olla jotain 90 jotain. 94 hoppipi kändiä. Se on ihan ok. Katsotaas mitä kaikkea tässä on. Elikkä näköjään Bellsprout ja Chupatti. Ne on ne, mitä me halutaan ottaa tästä kiinni. Me ei noita muita oikeastaan tarvita. Että siis Chupattihan sen takia, että mä pystyn kohtaamaan vaan Crobati ja no Bellsproutti nyt ihan vaan sen takia, koska se on Bellsproutti. Ja sillä on ihan hyvä evolvausmuoto. Et katsotaan, se nyt ainakin saatiin siitä. Ja sitten vielä toi Chupatti otetaan tosta. Toi jotain semmoista isoa CPtä, se olisi ihan kova. Ne on sitten hyvä Chupatti, mikä evolvaa 229, no joo. Eikö hetkinen, itse asiassa multahan löytyy yksi todella kova Chupatti on valmiina. Niin tää on tästä vaan ihan kändin takia, otetaan tää kiinni. Et great heitto, ihan mahtavaa. Toivotaan, että jäisi siihen. Nyt kun on tää tupla XP-eventti, niin tätä expaa kyllä tulee niinku ihan älyttömät määrät kerralla. Et tostakin ihan perusheitto, niin katsotaan, että olisikohan sitä 300. Joo, 300 expaa, siis ihan käsittämätöntä. Ja meillä on 94 Chupat kändiä, elikkä lähennetään siinäkin 100 koko ajan. Ja katsotaan, se 2 kilsa egi hätsääntyy nytte. Nyt katsotaan mitä tästä tulee, koska nyt tässä on se päivitys, tulee kaikkea muuta kivaa. Niin Iglipuffi, no multa löytyy jo tämä yksi, mutta tää on ihan kiva saada toinen tämmönen, nää on aika söpöi. Et joo, pidetään se tuo vaan tallessa. Mut nyt ei näköjään sitä enempää tulkkaan noita egei kerralla. Et kohta pitäis kyllä hätsää sitten onkohan se 4 vai 5 niitä 2 kilsa egeä vai 3, joku näistä numeroista ne pitäis hätsää, mutta katsotaan, mä nyt käppäilen tässä tohon autolle ja katsotaan lähdenkö mä vielä johonkin käppäilen tänään. Huhhuh, semmonen reissu tuli käppäiltyä. Kerkes vähän tulee viileä, tässä sanotaan, että posket ainakin näyttää punottavan tässä kamerasta, kyllä tässä vähän viileä kerkes tulee, mutta mä lähden nyt tonne kotia päin ja katsotaan, mulle tässä taitaisi olla yksi evolvaus, mikä me voitais ainakin tehdä. Et hei, mä oon tässä välillä Simoa, teille tää tuntuu ihan taas sekunnilta, mutta mulle tää on vielä vähän aikaa. Tässä nyt hirveän kauan kotioa ja semmonen ehkä 10 minuuttia alle. Niin nähdään ihan hetken päästä. Hei, katsotaan sitten mitä evolvataan. Mutta tosiaan, nähdään ihan hetken kuluttua, mikäli ei noita egejä hatchannu enempää tällä matkalla.
Joo, että sitten se kävi sillä että mä puhuin mun tyttöystävän kanssa äsken puhelimessa semmoisen 10 minuutin puhelu. Ja siinä aikana mulla on näköjään päivittynyt Pokemon Go:hun kilsat jostain kumman syystä. Joten tosiaan nyt hätsääntyy näitä 2 kilsa EG:ä. Toivotaan, että sieltä tulisi jotain kovaa. Et mä en yhtään tiedä, mitä näistä voi saada nyt, kun tähän tulisi päivitys, näistä pitäisi saada enemmän kaikkia Pokemoneja. Niin katsotaan. En osaa yhtään odottaa, että... Tai siis niin kuin sanoa, että mitä mä toivoisin näistä. Et jotain olisi kiva saada, mitä mulla ei vielä oo. Ja Oddish, se käy ihan hyvin. Sitten tulee paljon candyä. Plus 13 candyä. 92 Oddish candyä. Ihan loistavat. Kohta voidaan evolvaa. Se mä saan käytetty siihen mun Sunstone. Ihan mahtavaa. Sitten toivotaan jotain muuta kivaa vielä näistä. Katsotaas. No, Digletti. Tätä mä nyt en varsinaisesti olisi tarvinnut. Näitä mulla on ihan tarpeeksi. Mutta Digletti. Katsotaan, sitten tässä tulee vielä yksi. Joo. Nyt jotain muuta kuin Digletti tai Oddish olisi aika kova. Ja Oddish, no, jos tästä tuli lisää kändejä, niin se on aivan mahtavaa, että 92 plus 6. Eli tää oli just lagastoi Oddish kändi, eli siinä tuli kerralla ne kaikki. Et, no joo, pari Oddishia sinänsä ihan ok. Katsotaan, tässä on Hoppippi näköjään ja Ledian tässä jossain vieressä. Mä oon tässä Vesilahden koululla, puhuin tätä puhelua. Sinne meni tosiaan mun kaikki eikit. Nyt laitetaan sitten vaan 5 kielsa eikin, nopea hätsääntyy tosta. Mut katsotaan, mä itse asiassa varmaan pyörähän tuossa yläasteen pihassa, jos toi Hoppi sattuisi olemaan siinä, niin saataisiin se sitten vielä kiinni tällä videolla. Doriin! Nyt alkaa olemaan hunttailut tehty. Ollaan palattu kotiopäin pikkuhiljaa. Ja nyt olisi aika, että evolvataan pari uutta Pokemonia. Mä sain sen Hoppipin kiinni, että me pystytään nyt tekemään Hoppip-evolvaus, joten eiköhän mennä siihen. Mutta ennen kuin evolvataan, mä haluan sen verran sanoa, että kun te olette viime aikoina murskannut sen like-nappulan ihan täysin, niin kokeillaan tällä videolla taas. Pistää se 1000 tykkäystä rikki. Mä tiedän, että pystytte sen, te olette pystynyt sen monta kertaa. Te olette rikkonut jopa 3000 tykkäyksen rajan kerran. Joten mikäli olette kattoneet vielä tähän asti videoa, niin käykää nyt saman tien painamassa sitä peukkua ylöspäin. Että tosiaan mä tämän videon koitan teille tänään vielä saada ulos. Tai siis sanotaan, että se tänään tulee. Nyt on tosiaan lauantai, kello on 6, kun tätä kuvaa vielä tässä. Sitten pitää editoida ja saada se teille tubeen. Ja mun netillä se menee aika myöhäiseksi, mutta kokeillaan kumminkin parhaan mukaan. Mutta hei, nyt tosiaan ei tuhulta aikaa, sen enempää hypätään suoraan evolvaukseen. Elikkä tosiaan mulla on 579 CP Skiploomi, jolla on aika kovat IV:t. Et mä en rupea ihan Hoppipista asti evolvaa, koska mulle ei yksinkertaisesti riitä kändit, mulla on 100 kändiä. Et tosiaan nyt evolvataan Skiploomi, ja nyt en äkkiseltä edes muista, mikä sen Pokemonin nimi on, mikä tästä tulee, kun tän evolvaa. Mutta siis sen mä tiedän, että se näyttää niin kuin todella hienolta ainakin tästä pikkukuvasta, plus tää on mulle uusi lisäys Pokedexiin, joten tää on aivan mahtavaa. Et katsotaan mikä sieltä tulee, mä en yhtään muista sen nimeä, toi on hienon näköinen, toi on tommonen pieni söpö pikku pallura. Katsotaan, se rekisteröity Pokédex, siinä oli hyvä videon toi pikkukuva. Siitä tuli, elikkä Chumpluff, 1041 CP. Ei nyt mikään iso CP:n Pokemoni, mutta sanotaan Solar Beam ja Bullet Seed, eli aika kovat attakit kumminkin. Ja semmonen niinku, sanotaan, että kiva lisäys Pokédexiin ja todella söpö Pokemoni, et mä en edes tiennyt, se on, että siitä niinku tulee ton näköinen. Mä ajattelin, että siitä tulee semmonen kunnon iso mörsseri, mutta eihän siitä sitten näköjään tullut. Ja tosiaan se nyt oli ainut evolvaus, minkä tämän videon loppuun tehdä, että säästää ensi videolle kanssa muutama todella kova evolvaus, jos silloin saatais tehtyä, niin se olisi aivan mahtavaa. Mutta hei, tosiaan tämä video alkaa pikkuhiljaa olla tässä. Jos saatais 1000 tykkäystä rikottua, se olisi aivan mahtavaa. Kommentoikaa alas, jos olette saaneet jotain hienoja, kivoja Pokemonei. Niin kuin viime aikoina kiinni. Ja itse asiassa, kun mulla nyt ei ole matkalaturi ollut, mä ajattelin tähän nopea mainita, niin mä oon tekemässä semmoisen pieni matkalaturi yhteistyövideon tossa jossain kohta, että vähän kivopeijataan matkalatureita mahdollisesti, riippuu ihan montako niitä tulee. Ja tälleen näet, sitä kannattaa odottaa, että sä pidetään kohta semmoinen pieni kilpailu, vähän niin kuin sillä aikoinaan pidettiin Jalkan kanssa. Mut tosiaan hei, nyt opetellaan tää video tähän. Toivottavasti tykkäsitte, ei mulla oikeastaan muuta, se olisi vaan morjes.